ollaan vähän tavallisesta poikkeava aihe äärellä, mutta lähdetään katsomaan suomalaista rannekellovalmistajaa Demotua, jolla on täällä Malmi lentoasemalla Helsingissä. Täällähän on pidetty liikettä jo reilusti yli 10 vuoden ajan. Mennään tuonne sisään katsomaan, miten kelloja valmistuu Suomessa. Nyt ollaan aika ikonisella Helsingin Malmin lentoasemalla ja täällä on toiminut jo vuodesta 2009 suomalainen rannekello- ja designvalmistaja Demotu. Morjes, Valdemar. Terve, terve. Hauska tavata ja tervetuloa tänne meidän kellotehtaalle. Kerrotko vähän tästä teidän toiminnasta ja oikeastaan lähdetäänkö ihan perusteista, kun te olette aloittanut tämän 2009, niin mistä tämä nimi on tullut? Lähdetään siitä. No joo, Demotu on latinaa ja tarkoittaa liikettä. Ja kun tehdään ilmailukelloja, niin silloinhan tämä liikesanahan liittyy oikein hyvin siihen. Ja täällä tosiaan niin tehdään käsityönä niin kelloja, pieniä sarjoja ja varmaan jossain kohtaa isompiakin sarjoja, mutta minkälaisia tuotteita teillä nyt sitten on ihmisille tarjota? No meillä on tuoteperheessä kuuluu tietysti on ihan niin kuin kvartsikelloja ja sitten meillä on niin kuin automaattikelloja, jotka on ohjattu myös sveitsiläisiin kellokoneistoihin, joihin me ollaan sitten tehty pieniä modifikaatioita. Kaikki kellot, kuoret, kaikki taulut, osoittimet, koko paketti niin kuin suunnitellaan täällä meillä. Ja sitten meillä on hyvä halihankintaverkosto, joka tekee meille pääosin nämä niin kuin osat. Ja esimerkiksi tässä meidän Hornet-lentäjien kanssa suunnitellussa hävittäjäkellossa, niin nämä titaaniset osat tulee tuosta Tattarisuolta yhdestä konepajasta ihan läheltä. Vaikka nimi Tattarisuo kuulostaa monille vähän niin kuin semmoiselta joltain muulta, mutta siellä on hieno mekaniikkapaja, joka tekee todella hienolla koneistuskeskuksella sitten meidän niin kuin osio. Eli tässä on niin sanotusti tämä Made in Finland-logo niin kuin aika vahvasti mukana tässä teidän tekemisessä. Kyllä, ja meillähän niin kuin lukee tuossa kellotaulussa, kun normaalistihan puhutaan niin kuin Swiss Made, niin meillä lukee samassa kohtaa Finland EFHF. Ja tämä EFHF on niin kuin Malmin lentokentän ICAO-tunnus, eli se on tarkempi koordinaatti, kun kerrotaan vain joku maa. Kerrotko sitten vähän tai esittelytkö, mitäs malleja teillä on tuossa Hornet-kello tuli jo mainittua, mutta minkälaisilla kalustolla tässä sitten lähdetään ihmisiä kelloja tarjoamaan ja vähän että hintaluokkaa, että missä mennään? No meillä on tuossa, jos sanotaan, että täällä esimerkiksi tämä sinitaulunen, joka on tämä meidän R42 kvartsikellosarja, niin se on siinä 1400 luokkaa. Sitten meillä on siinä vieressä on prototyyppi toi automaattikello, joka on tulossa tuossa loppuvuodesta markkinoille, niin siinä on hintaluokka siinä vähän vajaa 3000 euroa. Sitten meillä on World Timeri, semmoinen Zulu Timeri, niin sen hintaluokka on siinä 3800. Sitten meillä on tästä Hornet-kellosta ollaan tehty siviilimalli, joka myös toimitetaan tässä meidän tekemässä instrumenttilaatikossa, joka avautuu saksalaisilla kaasujousilla, jotka on ilmailuhyväksyttyjä. Ja täällä sitten on titaani Great Vitosesta tehty TMF-kello. Tämän hinta on niin kuin 7200. Ja tässä on, jos äsken mainitsin, niin sveitsiläinen Etan 2824 koneisto, johon me ollaan modifioitu sitten tuo iso päivämääränäyttö. Mutta tässä on paljon muitakin ominaisuuksia, eli tämä on hyväksytty ilmavoimien laboratoriossa myös niin kuin sotilasilmailukäyttöön. Ja tässä kellolaatikon mukana tulee myös sitten logbookki, jossa on sitten kellon syntytarina. Eli siellä on kaikki tarvittavat sertifikaatit, mutta myös sitten kaikkien kelloseppien allekirjoitukset, kuka on niin kuin koneiston modifioinut, öljynyt ja rakentanut, säätänyt ja sitten kuka on viimeistänyt kellokuoret, kuka on tehnyt loppukasauksen ja sitten myös testaustulokset. Eli tämä onkin hyvinkin niin sanotusti jäljitettävissä kellon historia tuohon taakse. Onko tämä Kotelokin muuten sitten teidän omaa tuotantoa ja kotimaista rautaa niin sanottu? On. Eli nämä alumiiniosat tulee tuolta Lapualta, eli ne leikataan meille ja sitten tietyt, mitkä taivutetaan ja pendataan, niin ne on valmiiksi niin kuin taivutettu. Ja täällä meillä on sitten hiomo tuolla, missä me harjataan, niin kuin viimeistellään, ja tehdään reunaviisteytykset. Ja sitten meillä on myös tuo pinnoituslinja tuolla, jossa me suoritetaan sitten nämä anodisoinnit. Ja tämä anodisointihan on kehitetty ilmailupuolelta
24 Japanista, eli samaa menetelmää käytetään. Äsken mainitsit tästä kellojen, että sotilaslento hyväksyttyä, niin mitä se tarkalleen ottaen pitää sisällä? No, ilmailupuolella se tärkein hommahan ei ole se vedenpitävyys, vaikka tämä 100 metriä vesitiivis, vaan ilmailussa on itse asiassa painekestävyys, eli siellä kun lennetään jossain 15 kilometrissä ja ohjaamosta häviää paineet äkillisesti, niin silloinhan siellä on isompi paine kellon rungon sisällä ja silloin se voi vaurioittaa sen lasi tai irrottaa. Ja silloin on esimerkiksi tämmöinen testi, sitten tärinätesti, sitten toinen testi on siellä se, että siellä testataan, kun on automaattikello, se on mekaaninen, siellä ei mitään elektroniikkaa, niin siellä on niin kuin tärkeää, että kello ei vastaanota eikä lähetä mitään radiosignaalia, jotta ei voida urkkia tai ettei se häiritse sitten niitä ilmailuinstrumentteja. Eli toi vähän nyt jo avaa sitä, että minkä takia tämmöinen hyväksytty kello sitten hiukan maksaa, että sitä jonkun verran ryskytetään ennen kuin se asiakkaalle luovutetaan tai yleensä tuotantoon saatetaan. Kyllä, ja sitten siinä on se, että tämä materiaali, kun on titaanista ja tässä varsinkin siviiliversiossa on titaani grade 5, niin se on sen verran niin kuin kovempaa työstöä, että siinä menee työstöpaloja nelikertainen määrä kuin esimerkiksi grade 2. Mutta myös se, että nämä valmistusmäärät on hyvin pieniä, eli täällähän on sitten sarjanumerot, niin näitä tehdään esimerkiksi 64 näitä siviilimalleja, niin silloin nämä on niin kuin myös niin kuin keräilykappaleita, ja silloin se on niin kuin osaksi sitten vaikuttaa siihen hintaan. Niin, ja tuo sarjan määrähän tulee siitä lentokoneiden määrästä, mikä Suomella on ollut, eikö kyllä, se näin mennyt? Kyllä, Hornetien vahvuudesta 64. Tuossa vähän sivukorvalla kuuntelin äsken tuolla, että teidän kelloseppälä tuossa vähän kertoi, niin se ei suinkaan riitä, että tuolta tulee Sveitsistä koneisto näihin kelloihin, vaan se vielä sitten täällä niin sanotusti hienosäädetään ja kalibroidaan niin kuin teidän spekseille. Kyllä joo, eli siellä kun ne tulee Sveitsistä kellokoneistot, niin sanotaan, että ne on niin kuin plus miinus 12 sekuntia per day se tarkkuus. Niin täällä kun me kuitenkin modifioidaan, niin me puretaan ne kaikki kellot, sen jälkeen tehdään ne modifikaatiot, sen jälkeen ne menee pesukoneeseen. Pesukoneen jälkeen meidän kellosepät sitten kasaa ja öljyää ne tarkasti, joka on erittäin tärkeä niin kuin kellon niin kuin käyntitarkkuuden ajatellen. Sen jälkeen se säädetään, niin meiltä niin kuin lähtee sitten huomattavasti tarkempana, eli puhutaan 0 plus 5 sekuntia sillä välillä. Yleensä se on niin kuin joku 2 sekuntia, 1,5-2,5 sekuntia, mitä se meiltä lähtee, keskiarvo. Kuinka kauan tämmöisen kellon valmistumiseen yleensä, tai kuinka monta tuntia siihen nyt sitten vaaditaan, jos ajatellaan vaikka tämmöistä teidän huippumallia tässä? No joo, ja jos ajatellaan pelkästään tuon kellolaatikon tekemiseen, niin tuon kellolaatikkoon koko, sanotaan, että siihen menee jo puoli päivää kellolaatikkoon pelkästään. Sitten jos ajatellaan niin kuin kellokuorien, kun ne tulee tuolta, kun ne valmistetaan tuolla tuossa pajalla tuolla meidän vieressä CNC-koneistamossa, niin sielläkin se työstää jo koneaika. Kone maksaa 700 000 euroa, niin 24 minuuttia se työstää. Ja siinä tulee aika paljon hintaa niin kuin jo pääomakustannuksille. No sitten täällä meillä, kun mikromekaanikko sitten viimeistelee, sitten, kun on tullut tuota CNC-koneistamolta, niin siinä menee niin kuin sanotaan noin 1,5 kuorisarjaa per päivä. Sitten kelloseppä kasaa ja tekee muutokset, niin siinä menee niin kuin päivä. Ja sen jälkeen sitten se lähtee testioperaatioon, kun kaikki on kasattu paikalleen, niin sitten se lähtee tuohon meidän keinokäteen pyörimään tai karuselliin, jossa sitten saadaan katsoa, että miten se tarkkuus ikään kuin semmoisessa oikeassa käyttötilanteessa on. Ja sitten sitä säädetään, niin siinä kun kelloa lähdetään rakentamaan, niin vähintään viikko menee ennen kuin se voidaan luottaa asiakkaalle. Toki siinä on useampi kello yhtä aikaa teon alla, mutta siitä se myös se hinta muodostuu. Ja kyllähän toi antaa aika paljon perustettakin monelle, nähdään vaan aina tuolla ja puhutaan, helppoa mitata rahassa kaikkea, mutta sitten kun ruvetaan miettimään vähän, että mistä se muodostuu, niin nythän sille rupeaa löytyy vähän perustettakin. Kyllä. Kuinka isolla porukalla te täällä kelloja nyt sitten teette? No joo, meitä on täällä niin kuin kaksi kelloseppää, sitten minä olen niin kuin suunnittelijana täällä myös, ja sitten meillä on niin kuin kelloseppäkoulusta niin kuin pari ekstraajaa. Ja sitten on tietysti mulla on niin yhtiökumppanit, jotka auttaa sitten niin verkostoitumissa, markkinoinnissa ja myynnissä. Ja siihen kun myyntiin kun päästiin, niin mistä päin näitä teidän kelloja nyt sitten saa yleensä ostaa? Joo, meillä on niin Suomessa on kelloliikkeitä löytyy Tampereelta, Kuopiosta, Rovaniemeltä, Turusta. Sitten on myös
Seinäjoelta muistaakseni, sitten on Helsingistä löytyy ja sitten tietysti täällä meillä ja Tukholmasta. Eli alkaa niin sanotusti olemaan kansainvälinen vientituote tässä. Kyllä, meillä menee jo 15% menee jo vientiin, joka on koko ajan niin kuin kasvuun päin. Että ensi vuonna varmaan menee vielä enemmän. Eli jos teiltä esimerkiksi kellon tilaa, mikä nyt verkkosivuilla varmaan näyttää niin sanotusti sold outia monen kohdalla, niin jos semmoisen tilaa, niin voiko sitä tulla ihan paikan päälle katsomaan, onko se valmistaa tai jopa luovutetaan sitten viime kädessä suoraan ranteeseen? Kyllä näin. Meillä niin kuin esimerkiksi tässä laivuekelloissa useissa, niin nimenomaan ne haluaa tulla täältä katsoa sen tarinaa, koska sitten sähän osaa sitä tarinaa, niin kun viet sitten ranteessa mukana, niin kyllähän se niin on paljon syvempää. Että käy katsomassa sitten sen syntypaikan ja katsoa, miten meidän kellosepä täällä tekee. Ja myös sitten tämä Malmin lentokentän ympäristö tai hangaari, niin tämähän on aivan uskomaton paikka. No jos tällaista kotimaista demotukelloa nyt sitten haavittelee ja tulee sellainen tilanne, että maailmassa haluaisi niin kuin yksilöidyn kellon tai kellosarjan, tietenkin varmaan puhutaan useammasta, niin onko se ylipäätään mahdollista, että lähdetään tekemään jollekin henkilökohtaista sarjaa tai jollekin yritykselle jotain omaa mallistoa? No, tällä hetkellä me ollaan niin kuin laivuekelloissa, joista kuitenkin niin kuin aina puhutaan, että niitä jollain aikataululla tehdään niin kuin 100, niin silloin minimitilaus on jossain, kun lähdetään tekemään, niin on semmoinen parikymmentä kappaletta, ja sitten me yleensä varataan vähän niitä osia, että sitten voidaan jatkossa niin kuin tuottaa niitä. Ja meillä niin kuin esimerkkinä on tämä lentomerkkikello, laskuvarjo jääkärikello, ja nyt on tulossa lentomekaanikkojen oma kellosarja, ja sitten meillä on jotain muutakin tuolla, mitä ei voi tässä saanut näyttää. Mutta sanotaan, että yrityksiä on tullut tiedusteluja, ja jossain aikataululla me pyritään joitakin ratkaisuja, että pystyttäisiin semmoisia pieniä, mutta se ei ole tällä hetkellä ihan meidän, niin kuin, ei ole kykyä vastata ihan siihen, että muuten me ollaan ihan solmussa sitten, että meillä on nyt näiden nykyistäkin kanssa niin kuin vähän aliresurssoituisesti tehdä, että ollaan koko ajan vähän askelmerkki takana niin kuin aikataulussa. Mutta eikö tuo tähän nykymaailman aikaan, niin vähän niin sanotusti puhutaan positiivisesta ongelmasta, eli tilauksia enemmän kuin heitä tuottamaan? Niin. No joo, kyllä se helpottaa, mutta kyllä siitäkin tulee stressi, että kun aikataulut paukkuu, että sitten kun silloin kun se ei ole rahasta, niin sitten tulee tavallaan vähän niin kuin semmoinen toinen. Mutta toisaalta sitten kellopuolella sitten on huomannut sen, että siellä on niin kuin asiakkaat niin kuin käyttäytyy erittäin hyvin ja ymmärtäväisesti. Että sitten ne niin kuin kyllä jaksaa, niin kuin, kunhan vaan kommunikoi heidän kanssaan, niin jaksaa odottaa. Mutta ehkä yhteenvetona, niin se ei siis missään nimessä ole mahdotonta kuitenkaan, jos lähdetään tilaamaan omaa sarjaa. Ei se nyt ihan mahdollista, mutta kaikkea keskustellaan. Pyritään sitten siinä kiemurtelemaan siinä tilanteessa sitten, kun se tulee eteen. Ja tietysti sinullakin suunnittelijana varmaan paloa ja ideoita tulee koko ajan. Että tässä on niin kuin tällainen, että ideat ei lopu kyllä tähän hommaan varmasti. Ja joo, se on, sanotaan, että mä yritän tulevaisuudessa tähän saada niin kuin ihan jonkun toisen pyörittämään niin kuin tätä toimitusjohtajatehtävää, että mä pystyisin itse keskittymään sitten suunnitteluun, koska se suunnittelu on tällä hetkellä meillä pullonkaan. Eli tästä saatiin tavallaan vähän niin kuin rekry-ilmoituskin tähän samaan nyt sitten. Niin ei mitään, hei kiitos sulle Valdemar, me kiitos. Jäädään ihalleen näiden käsityön taiteen näytöksiin. Kiitos. Niin, siinä kuultiin nyt ajantasaista asiaa suomalaista kellovalmistuksesta ja nyt tämmöisestä premium-kellojen valmistuksesta. Ei muuta kuin tulkaa tänne Malmin lentoasemalle näitä hommaamaan.